Hyvää iltaa, hyvät kuulijat, ja on todella ilo olla täällä tänään teidän kanssanne. Ja aivan upea tämä tilateos, joka täällä on, joka luo meille tunnelmaa ja antaa todellakin ajattelemisen aihetta tämän illan keskusteluun. Ja koska keskustelijat meille on jo esitelty, niin menemme sitten suoraan asiaan, niin meille jää aikaa enemmän keskustelulle. Ja tänä iltana, joka on ensimmäinen näistä kuukauden teemakeskusteluista, pysähdymme miettimään sitä, miten demokratialla menee maailmassa ja Suomessa. Onko meidän oikeudentajumme muuttunut ajan myötä ja millaisin keinoin voimme mahdollistaa kansainvälisen rauhan aikana, jota leimaavat kriisit, sodanpaluu Eurooppaan ja yhteiskuntien sisäinen jännitteisyys. Ja meidän ensimmäinen kysymys, jota meillä on itse asiassa aikaa tähän keskusteluun noin tunnin verran, ja sen jälkeen meillä on aikaa myös yleisökysymyksille, että voitte valmistautua tiukoilla kysymyksillä tässä keskustelun aikana. Ja meidän toki järjestäjien, joita on siis Kirkkohallitus, Helsingin yliopisto, Suomen YK-liitto ja ulkoasiainministeriö, niin meidän kaikkien yhteisenä toiveena on, että voidaan näillä keskusteluilla tuoda toivon ilmapiiriä ja tähän mahdollisimman epävakaaseen tilanteeseen, jossa tällä hetkellä elämme. Omasta ja muiden keskustelijoiden puolesta toivotan teidät siis vielä kerran lämpimästi tervetulleeksi. Ja me aloitetaan demokratiasta, joka on tietenkin rauhan ja oikeuden perusta. Ja meidän ensimmäinen kysymys on niin, että meillä Suomessa ajatellaan usein, että demokratia luo kestävän pohjan yhteiskunnalle, jossa rauha ja oikeus vahvistavat toisiaan. Miten te arvioitte demokratian nykytilaa tänä päivänä niin Suomessa kuin kansainvälisesti? Ja onko meidän oikeustaju oikeasti muuttunut ajan saatossa? No, demokratia ei voi ainakaan niin kuin kaikkialla oikein hyvin, sanoisiko näin, että paikoitellen ollaan menty eteenpäin, mutta ollaan valitettavasti myös menty taaksepäin. Mä itse tunnustan heti tässä aluksi sen, että kuulun siihen. Mä itse asiassa olen jo vähän suurista ikäluokista, vuoden verran vanhempikin. Mä olen syntynyt viimeisenä, tai parikin vuotta, olen itse syntynyt viimeisenä sotajouluna. Kun aina sanotaan, että mennyt kultainen aika, niin minun ikäpolveni ei ole sitä mieltä, koska meillä on ollut niin kuin semmoisena elähdyttävänä voimana se, että ei ole enää sotaa, on rauha. Ja usko siihen, että rauha on paitsi Suomessa, niin että se on Euroopassa ja että se on semmoinen laajeneva normaali tilanne maailmassa. Ja sitten siihen rauhaan liittyy myöskin sitten meillä Pohjoismaissa hyvin voimakkaasti myöskin demokratia ja demokratia ihmisoikeuksien kunnioituksena ja sitten myöskin oikeusvaltio ja lisäksi niin hyvin pitkälle kehittynyt hyvinvointiyhteiskunta eli tämmöinen sosiaalinen oikeudenmukaisuus yhteiskunnassa. Ja me saimme oikeastaan, ja itsekin niin elin koko lapsuuteni ja nuoruuteni tässä samassa ajassa, että hyvään suuntaan mennään, ja joskin se vaatii niin kuin sukupolvia kestävää työtä, mutta että kyllä tästä hyvää tulee. Nyt sitten ihan viime vuosina niin tämä usko on sitten horjunut omalta osaltani aika monellakin tavalla. Jos niin kuin oikeastaan hiukan niin kuin mutkat suoriksi, niin sen ohella, että yhä useammat aikoinaan kolonialismin niin kuin vaikutuksesta ja myöskin tämän Neuvostoliiton vaikutuksesta, niin itsenäisyytensä aikaisemmin menettäneet valtiot, niin ovat palanneet itsenäisiksi valtioiksi ja pyrkineet omien sanojensa mukaan elämään demokratiassa ja rauhassa. Mutta nyt sitten on ilmaantunut yhä enemmän myöskin sellaisia valtioiden päämiehiä, ei vielä naisia, jotka asettavat kysymyksen alaiseksi, horjuttavat näitä ihan peruskäsityksiä. Ja sen lisäksi meillä on tietysti sota YK:n omien laskelmien mukaan niin
me elämme useamman sodan piirissä tai aseellisen konfliktin piirissä kuin sitten toisen maailmansodan. Ja tämä tietysti niin sota on perinteisesti aina rajoittanut näitä ihmisoikeuksia ja demokratiaa niin kuin yhteisen hyvän puolustamisen nimissä. Mutta nyt sitten tällä kertaa niin minun mielestä se on ollut paljon voimakkaampi ja se, että niin kuin epädemokraattiset ilmiöt ovat laajentuneet. Puhutaan niin kuin fasismiin johtaneista tiestä ja muut. Mutta sanoisin, että joka tapauksessa julkisesti on esitetty demokratiasta ja oikeusvaltiosta ja jopa ihmisoikeuksista poikkeavia käsityksiä ja alettu niin kuin pitää niitä normaaliin kielen käyttöön ja sananvapauteen kuuluvina asioina. Eli huolestunut olen, mutta toistaiseksi kuitenkin vielä niin kuin varovaisesti optimistisella mielellä. Kiitos. Kyllä tässä on pakko olla huolestunut, kun näitä tilastoja, trendejä, muutoksia demokratian tilasta katsoo. On tapahtunut selkeä muutos noin 15 vuotta sitten hieman sen jälkeen, jolloin niin demokratia on rapautunut eri puolilla maailmaa, kuin myös sodat ja konfliktit yleistyneet. Demokratiaan kuuluu, kun sitä sitten tarkastellaan, nämä on tietysti aina vähän kyseenalaisia, miten niitä mitataan, mutta tästä trendistä on kyllä aika suuri yhteisymmärrys, mutta poliittisten puolueiden on vaikea monien päästä vaaleihin, on rajoitettu, tai vaalit eivät ole oikeudenmukaisia, sananvapautta, lehdistövapautta on rajoitettu, ja sitten jos on vaaleilla valittu eduskunta tai parlamentti, niin sen poliittinen merkitys on myös monissa paikoin vähentynyt, ja monia muitakin tapoja on katsoa sitä, mitä demokratia on ja minkälaisia indikaattoreita voidaan löytää sille. Yksi ja ehkä jopa huolestuttavampi on se, mitä ihmiset ajattelevat. Ja on selkeästi tullut esiin se, että demokratiaan ollaan tyytymättömiä, ennen kaikkea vaalidemokratiaan. Ja toisaalta vielä, mikä on ehkä vieläkin huolestuttavampaa, että ei olla vaan siihen demokratiaan käytännössä, vaan myöskin periaatteena ollaan valmiita ajattelemaan, että voimakas johtaja ratkaisee ongelmia paremmin kuin demokratia. Ja se, mikä tässä on ehkä jollakin tavalla taas huolestuttavaa, on se, että tämä ajattelu on yleistynyt länsimaissa ja myöskin demokratian hiipuminen, jota eri puolilla maailmaa on ollut. Sanotaan näin, että noin 2/5 maasta maailmassa demokratia on viime vuosina mennyt huonompaan suuntaan, mutta sitten ehkä 1/4 taas parempaan suuntaan. Että tietysti suuntia on monia, mutta enemmän niitä, jotka menevät huonompaan suuntaan. Niin se, että näissä hyvin vakiintuneissa demokratioissa on kasvava tyytymättömyys ja myöskin ajattelu, että vahva johtaja voi ratkaista ongelmia. Ei se vielä enemmistö ole, ja tästä on tietysti aikaa, mutta suht tuoreen mittauksen mukaan Yhdysvalloissa kuitenkin on jo yli 3/3 ja myöskin Isossa Britanniassa näin ajattelevia melkein saman verran. Pohjoismaissa toki ja monissa muissa Euroopan maissa toki vähemmän. Ja se vielä, kun presidentti Halonen puhui sukupolvista, niin kyllä siinä on selkeä ero, että tämä paljon parjattu boomerisukupolvi uskoo demokratiaan enemmän kuin sitä nuoremmat sukupolvet. Itse asiassa vielä
boomereita vanhempi sukupolvi taitaa uskoa vielä enemmän, eli tämä jälleenrakennuksen sukupolvi tai millä sitä kutsutaan. Ja sitten itse edustan siis X-sukupolvea, sitten mennään milleniaaleihin, ja nämä milleniaalit ovat niitä, jotka ovat eniten nyt sitä mieltä, että demokratia ei toimi. Tämä kaikkein uusin sukupolvi, joka nyt on äänestysiässä, niin sanottu Z-sukupolvi, on kiinnostava, koska nyt on viime aikoina puhuttu paljon näistä Z-kapinoista eri puolilla maailmaa, tai vallankumousliikkeestä tai demokratialiikkeestä Nepalissa, Marokossa. Ja voi olla, että Z-sukupolvi on siinä mielessä erilainen kuin millennium-sukupolvi, mutta voi olla vielä liian aikaista sanoa tätä tai tehdä näin vahvoja yleistyksiä. Voiko siis ajatella kuitenkin, että tulevaisuudessa on niin kuin optimismia näiden uuden sukupolven myötä tulossa, että heillä on niin kuin voimaa ottaa asia omiin käsiin? Ehkä Jussi Tanner todellakin, kun olet näissä kriisialueilla työskennellyt, niin osaat tätä kommentoida. Joo, en tiedä osaanko vastata just tuohon kysymykseen, mutta voin yrittää. Ja mielenkiintoista, mitä Thomas Forsberg arvioi näitä sukupolvien välisiä eroja, niin mä myös olen syntynyt 70-luvulla ja tunnistan kyllä itsessäni semmoisen edistysuskon ja ehkä semmoisen syvän rauhan kasvatuksen ajan. Te olette vielä meidän kasvattamia. Niin, joku häntä siellä näkyy. Ja tämä on kyllä kiinnostavaa, mutta mun oma näkökulma ja tulokulma on niin kuin viranomaisen tai virkamiehen ja on paljon pohtinut niin kuin oikeusvaltion olemusta ja sitä, että minkä takia me ollaan Suomessa vielä aika legalistisia siinä mielessä, että me niin kuin pyritään yleisesti hyväksytysti seuraamaan aika tarkasti niin kuin lainsäädäntöä ja yhteisiä pelisääntöjä monessakin asiassa, myös siinä, miten me kohdellaan niin kuin kansalaisia, joka on mun työtehtäväni, julkisen vallan käyttö, niin tämä oikeuskäsitys nojaa tietysti semmoiseen universalistiseen niin kuin ajatukseen, joka on hyvin läheistä sukua ihmisoikeuksille, ja ehkä joku semmoinen historiallinen kaari näkyy, niin kuin, jossa varmaan merkkipaaluna on YK:n ihmisoikeuksien julistus ja se sodan jälkeinen aika, ja se, että kuinka universaalisti me ymmärretään yksilön oikeudet. Ja nimenomaan yksilön, että oikeusvaltion tehtävä hän on niin kuin suojella yksilöä mielivallalta, siis mielipiteiltä, johtajien mielipiteiltä, viranomaisten mielipiteiltä ja suuren yleisönkin mielipiteiltä. Ja tämän niin kuin ytimen ylläpitäminen on semmoinen, jota myös haastetaan ja ihan niin kuin ihmisoikeuksia haastetaan. Mä luulen demokratian tilasta sanoisin niin, että sen niin kuin vaikeudet, joita tässä hyvin presidentti Halonen ja Thomas Forsberg toivat esiin, niin vaikeudetkin voi jakaa maailmalla niin kuin kahteen tyyppiin, että on toisaalta sellainen systeeminen tapa haastaa länsimaiset normit, ja sitten on toisaalta sellainen, että ikään kuin haluttaisiin tehdä oikein, mutta olosuhteet niin kuin saa aikaan sen, että se on vain valtavan vaikeaa erilaisilla konfliktialueilla esimerkiksi. Ja mä ajattelisin vaan, ja päätän tähän nyt tämän puheenvuoron, niin tästä ensimmäisestä tyypistä, että jos systeemisesti ihmisoikeudetkin halutaan niin kuin kyseenalaistaa, ja tätä kyllä enemmän ja enemmän kuulee tietenkin, niin sitten tullaan niin kuin siihen, että mitä yksilöt niin kuin itse haluavat. Ja kun tarpeeksi pintaa raaputtaa, niin yleensä ne ihmisoikeudet, yksilön oikeudet on aivan siellä ytimessä, mitä ihmiset kuitenkin itse omalle kohdalleen ja lasten kohdalleen toivovat. Että kyllä siellä nyt niin kuin tämmöinen pidemmän aikavälin universaali toivo mun mielestäni näkyy. Eli voiko jatkaa huolimatta tästä toki. ihan pikkusen? Nimittäin toisaalta kun meillä tehtiin 1900-luvun lopussa tätä lakien yhtenäistämistä, jota oli jo tietyllä tavoin hyvinvointia ja ihmisoikeuksia oli eri laeissa koetettu parantaa. Ja sitten tehtiin tämä vuoden 2000 perustuslaki. Niin mä sanon, että harvoin ihmiset yhtä nopeasti on oppinut
kansalaiskirjassaan sanomaan, että minun ihmisoikeuteni kyllä on, ja sitten tuli se, mitä haluttiin. Kun sen sijaan sitten kysymys näiden ihmisoikeuksien keskinäisestä asemasta, että miten ne suhtautuu toisiinsa, niin siinä on ollut sitten pohtimista muillakin kuin juristeilla, koska usein ne ihmiset, jotka eniten esimerkiksi ilmaisuvapauteen vetoavat, niin ne kyllä kaikkein niin kuin lähimpänä on rikkoa muiden niin kuin ihmisoikeuksia. Et siinä on minusta aika mielenkiintoinen ristiriita. Totta kai on sananvapaus siitä, että voi tehdä sitä ja tätä, mutta sanoa mitä haluaa, mutta sitten toisaalta niin päin, että toisten loukkaamista sukupuolen tai rodun tai jonkun muun tämmöisen pohjalta, niin se ei kyllä sitten kuulu asiaan minkään sananvapauden nimissä. Sen voisi tosiaan sanoa, että niissäkin maissa, jotka eivät ole demokratioita, vaikka Kiina tai muita, jossa on kyselty, että haluaisivatko ihmiset demokratiaa tai mitä he ajattelevat. Ja toki täytyy muistaa, että ei näissä maissa aina helppo tehdä tällaisia kyselyjä, mutta ensinnäkin maan johtajat jos sanovat, että heidän maansa on demokratia, mutta monet ihmiset ajattelevat esimerkiksi Kiinassa, että saattaa olla demokratia, mutta he eivät ajattele sitä vaalidemokratiana. Ja monille ihmisille tärkeämpi on se, että on niitä vapauksia ja myöskin se, että vahvan johtajan kaipuu on suurempi kuin se, että ei sallittaisi oppositiota, jos ajatellaan tällaisia autoritäärisiä trendejä. Ja kyllä sillä demokratialla on paljon enemmän kannatusta, ainakin joidenkin kyselyjen pohjalta ne tosiaan vähän heittelee. Ja se, mitä he eivät tuolla globaalissa etelässä halua, on se, että sitä demokratiaa viedään heille. Silloin tulee niin kuin tällainen vastustus, että he eivät halua, että heille saarnataan demokratiasta tai tullaan kertomaan, miten heidän demokratia pitäisi olla. Tämä koskee tietysti johtajia hyvin paljon, mutta usein myös ihan tavallisiakin ihmisiä. Näinhän se on tässä asiassa, niin kuin monessa muussakin, niin maailmalla on erilaisia tulkintoja ja erilaisia ikään kuin reunaehtoja, millä tavalla demokratia voi siellä toteutua. Haasteita on. YK-kielellä aina sanotaan, että lasi on puoli tyhjä tai puoli täynnä, niin tässä kohdin varmaan sitten melkein puolillaan, ainakin noin optimistisesti ajatellen. Mutta mennään sitten eteenpäin. YK-jäsenmaat ovat hyväksyneet ja tunnistaneet rauhan merkityksen kestävän kehityksen edellytyksenä. Silti sotia on tällä hetkellä enemmän kuin kertaakaan toisen maailmansodan jälkeen, ja maailma on yhä jakautuneempi. Myös muiden kestävän kehityksen tavoitteiden osalta ollaan jäljessä tavoiteaikataulusta aika pahastikin. Noin 30% vain on niin kuin näköpiirissä, että etenee tai tullaan jollain tasolla saavuttamaan. Mutta mikä niiden merkitys on tässä ajassa ja miltä sitten niin kuin tämä 2030 jälkeinen aika rauhan näkökulmasta teidän mielestä näyttää? Mennään järjestyksessä varmaan, ettei mä aina ensin. Mennään vaan, Jussi, ole hyvä. Joo, kiitos. Siis tietysti, jos ajatellaan nyt YK:ta, jota järjestelmänä haastetaan myös, niin mun mielestäni niin vahvin argumentti ehkä YK:n puolesta on se, että kaikki vaihtoehdot on tavallaan niin kuin huonompia. Että olemassaolo tällaisen niin kuin kansainvälisen universaalin hallitusten välisen, siis kaikkien hallitusten välisen niin kuin rakenteen olemassaolo on itsessään tärkeää. Mutta se ei tietysti ole kovin korkea rima ylitettäväksi, koska mikä tahansa tavallaan keskustelukerho silloin on parempi kuin ei mitään. Ja kyllä YK:ta haastetaan ihan oikeutetustikin tehottomuudesta ja kaikesta siitä. No mitä tulee vuosituhat tavoitteisiin, en ole kehityspolitiikan asiantuntija, enkä pysty siitä hirveästi niin kuin sanomaan mitään viisasta, mutta että tietysti niin kuin, sehän on kattavaksi tarkoitettu kokoelma erilaisia tavoitteita, joihin on sisään leivottu se, että kaikki ei tietysti etene niin kuin samassa tahdissa ja muuta. Mutta toisaalta kyllä tämän niin kuin viimeisten vuosikymmenien yksi suuri tarina on ilman muuta globaali keskiluokkaistuminen ja sillä tavalla niin kuin suhteellinen vaurastuminen
muuallakin kuin Kiinassa. Että kyllä maailma on muuttunut niin kuin keskiluokan esiin tulon ansiosta ja siinä on kyllä tietenkin paljon hyvää. Se, että mitkä on niin kuin tämmöiset planetaariset reunaehdot silloin ja kuinka hyvin meidän systeemi ja ympäristö kestää sen, niin se on tietysti toinen juttu, mutta kyllä se niin kuin osallisuuden kannalta on hyvä asia. Tässä nyt jotain ajatuksia. Tuomas Forsberg tästä jatkaa ja pohtia myös sitä, mikä merkitys YK:lla ja monenkeskisellä järjestelmällä on tässä suurvaltakilpailun hengessä, mitä tällä hetkellä ollaan. Niin, jos tämä kysymys asetetaan näin, niin eiköhän se ole vanha vitsi siitä, että kahden pienen maan sota, jos on ja YK tulee väliin, niin se on sodan loppu. Jos on suuren ja pienen valtion sota ja YK tulee väliin, niin se on sen pienen valtion loppu. Ja jos on kahden suurvallan sota ja YK tulee väliin, niin se on YK:n loppu. Kyllä tietysti YK:n mahdollisuudet on hyvin rajalliset ja me voimme toki pohtia sitä uudistamista, joka on hyvin vaivalloista ja hankalaa. Tässähän tietysti rakenteet elävät sitten muualla, eli luodaan koko ajan idän suunnalla myöskin vaihtoehtoisia rakenteita. Mutta jos mä palaisin siihen kysymykseen tästä, että pitääkö olla huolissaan, siis onko syytä olla pessimisti tai millä perusteella voisi olla optimisti, niin se iso kysymys on, että jos sekä rauhan että demokratian osalta ja tietysti myös oikeusvaltionkin osalta ollaan menty noin 15 vuotta huonompaan suuntaan, niin onko se väliaikainen töyssy vai onko tämä tällainen pysyvä käänne? Jos me katsotaan historiaa pitkällä aikavälillä, niin kyllä niin ihmisoikeudet kuin sitten se on hieman kiistalainen, että kuinka aseelliset konfliktit tai sodassa kuolleet ovat kehittyneet. Siitä kuitenkin voidaan toisen maailmansodan jälkeen löytää, ja etenkin kylmän sodan päättymisen jälkeen positiivinen trendi. Silloin oli demokratisoitumisen 3. aalto. Mutta kyllä kansainväliset instituutiotkin on vahvistuneet. Et joskus kun on kysytty, että miten se on, että kun meillä valtiot kehittyvät ja tämä saattoi olla aika ennen kuin ruvettiin puhumaan demokratian heikentymistä meilläkin, niin tässä lähellä kollegani yliopistolta kysyi, että miten sitten kansainvälisessä järjestelmässä, maailmanpolitiikassa ei ole mitään edistystä tapahtunut. Niin mä kysyin tältä professorilta, että jos olisit pienen maan johtaja ja saisit valita, että millä vuosisadalla haluaisit olla tämän pienen maan johtaja, niin minkä vuosisadan valitsisit? Kyllä me ollaan menty eteenpäin, kyllä ne instituutiot on parantuneet. Mutta jos ne nyt ovat heikentyneet, me voidaan selittää tätä liberaalia edistystä eri tavoin, mutta ne kaksi keskeistä, toinen on tämä perusajatus liberaalista järjestä, että ihmiset oppivat ratkaisemaan kiistoja rauhanomaisesti, on enemmän tällaista abstraktia ongelmanratkaisukykyä, on pidättyvyyttä käyttää väkivaltaa, syntyy eri kautta, joista yksi on naisten mukaantulo politiikkaan yksi tekijä. Mutta pelkkä järki ei riitä, tarvitaan myös empatiaa, eli juuri sitä ihmisoikeusajattelua, kykyä ottaa toisen henkilön, kokonaan toisen henkilön perspektiivi. Ja myös tämä taito ihmisillä on lisääntynyt, mutta lisääntyvätkö nämä enää? Meillähän on tietoa, että oikeastaan ei sen enempää järki kuin empatiakaan eivät ole lisääntyneet ja se osaltaan voi selittää sekä demokratian rapautumista että konflikteja. Ja ehkä siinä on 3 mahdollista selitystekijää. Ensimmäinen on tietysti se, mitä usein tarjotaan, sosiaalinen media, koska tämä muutoskin alkoi suurin piirtein silloin, kun sosiaalinen media tuli, eikä se nyt niin huono selitystekijä. Toinen on sitten poliittisen talouden trendit, että me ollaan saavutettu tämän hyvinvoinnin kasvun rajat ja finanssikriisi 2008, sen jälkeinen kehitys
voi olla yksi tapa selittää. Ja kolmas on hieman sattumavaraisempi, että on tiettyjä johtajia, tiettyjä vähän siellä täällä kulkuja, jotka ovat johtaneet tähän tilanteeseen, mutta kysymys ei ole silloin pysyvämmästä trendin muutoksesta. Ja trendihän voidaan muuttaa, jos kumpikaan näistä ensimmäisistä selityksistä olisi jotenkin oikea, niin pyrkiä vaikuttamaan niihin niin, että järki ja empatia kuitenkin vielä kehittyisivät. Ehkä mä vielä muutaman hyvän uutisen kuitenkin sanon, että me ei olla siinä demokratian rapautumisessa tiputtu noin globaali keskiarvo kuitenkaan sinne kylmän sodan edeltävää aikaa. Me ei konflikteissa, vaikka ne on lisääntyneet, olla siinäkään menty, siis konfliktit ovat lisääntyneet ja meillä on entistä enemmän joitakin valtioiden välisiä sotia, mutta ne ovat silti harvinaisuuksia ja nämä sodat ovat yleensä sellaisia valtioiden välisiä sotia, jotka valtiot ovat kuuluneet samaan valtioon aika vähän aikaa sitten, eli Neuvostoliiton alueella Eritrea, Etiopia, jopa tietysti Palestiina, Israel, jos onko Palestiina valtio, mutta voidaan lukea tähän. Ja vaikka ei ole sotaa, niin Kiina, Taiwan. Näitä muita sotia on vähemmän tietysti, jos ajatellaan Israel, Iran, mutta sekin poikii tästä vanhasta kysymyksestä. Eli siinä mielessä sodat, ja tämä on oikeastaan se, mihin mä ajattelen lopettaa, että sikäli kun ihmisillä on vielä joku järki, niin se ajatus on kyllä voimistunut, että sodat eivät ole näin, tai hyvin harvoin ovat näin clausewitziläisittäin ajateltuna rationaalinen väline toimia politiikassa. Ne eivät tuota sitä tulosta, mihin pyritään, tai hyvin harvoin